Se oli siinä. Auta vaan heti, kun kello käy koko ajan. Älä mene eteen. Tää kuva. Pois siitä nyt. Vittu, mä oon vaihdossa. Mene sinne puolelle. Ei, mutta se on alhaalta.
Vinkka, peruuta vähän. Saat maali edes. Kerrankin niinku marjoja pois. Tää oli vähän sellaista. Tää oli ihan pikkupankin vaan pois.